Moi taas kaikille. Me ollaan taas täällä Classic Challengeissa. Me päädyttiin kakkosareenalle. Ja niin päin. Pelataan. No niin. Ja me mennään Classic Challengeen. Mun kaveri Luka sanoi, että joo, tee video, missä pelaat Lumberjackilla. Ja nyt me pelataan Lumberjackilla. Kun ollaan niin paljon, kun kaikki on vaan sanonut, että niin pelasit nyt sillä helkkarin Lumberjackilla. Jos sulle on se. Mutta ei sitä tullut vielä. En halua kuulua, koska mä vihaan semmoista. Koska yhdessä mun kanavassa on tullut. Mä en kerro sen nimen. Koska kyllä mä kertoisin, mutta ei oo sitä. Perkele. Onks sulla ase haista vittu? Onks sulla ase haista vittu? Onks sulla ase haista vittu? Sorry, papanas. Pippeli. Kakkeli, kikkeli, pippeli. Kakkeli tarkoittaa pippeli. Okay. Otetaan 9. Boom. Tuulas on skällääri. Yes! Pam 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 pam. Jeremy Hussa freaks ei pa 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 la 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 la. Eikä meidän torni on tossa. Haluatteko te kuulla vitsin? Vitsi. Onko sulla hauska? Haluatteko te kuulla kahutarinan? Sen nimi on hauska. Loppu. Okei, tuohon vaan meidän tarina. Yritetään. Lol. Perkele! Jumalauta! Perkele! Okei. Ja meidän kaveri, se Lukani on kiva. Se on mun kaveri koulussa. No niin. Me käytetään okei, witch. Okei. Witch. No niin, yes. Käyttö, battle. Mä oon niin varma, että meitä on sama. Ei varsin on sellaista. No niin. Niin. Hello darkness my. No niin. Lataa. No niin! Yes! Niin. Voi perse! No niin. Kolmosareena. Mä tykkää. Toi käyttää Megistä. Mä en tarkoittanut sitä Mega Forcella, vaan Megis. Eikä Mega Minion. No, se voi unohtaa sen kaikki. Nyt se varmaan luulee, että mä oon 8 areenalla, vaikka mä oon oikeesti 6.
Perkele! Jumalauta, perkele! No voi vittu. No niin. Nyt pelataan. C3 kiva. Jee, me saatiin Magis Minions. Elit barbaarit maksaa 6 eliksiiriä ja ne on mulla 6 levulla. Tietenkin barbaarit eliitti barbaareihin. Perkele, jumalauta. Pam, pam, pam. Et koske siihen torniisenkin homo. Kukaan teistä ei saa koskea siihen helvetin torniin. Voi vittu. Voi vituttaa. Kuole homo, kuole. Vittu nää Exerbovler. Okei, nyt me pistetään jotain randomia. Ihan sama. Tuohon kamutorni. Mä oon jo kuitenkin hävinnyt. Eikä. Okei. Vittu. Se on vaan ainoa mitä mä saan. Vittu on se mitä mun pitää vaan nyt sanoa. Kun häviin. No niin. Lataa! Vittu. Hyi, mä en tykkää spellvalleista. Mä niin muistan tämän paskan areenan. Yäk. Pois mun silmistä. He. Tänneksi. Kiva tyyppi. Mä vaan voittaa kaikki tornit. No kiitos, että mä edes pääsin paremmalle. Sitten tää pistää jonkun täyslegendäkin. Siis mä voin perkele. Ja tänne. Marko. No. Me saatiin se fitjatti yhteen. Jee, me saadaan nyt vaan 2 korttia. Jee, ykkösarena, se on niin kaunis. No niin, nyt mulla on kuvipers. No niin. Älä kiltti hyökkää mitään. No niin. Perhana, mä luulen, että sä eikä antaa niinku, et tuo on vaan mun torni. En mä enää. Voi vittu! Voi vitut, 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 vittu, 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 perse, vittu, perse, vittu, perse, vittu, perse, vittu, perse, vittu, vittu, perse, vittu, perse, vittu, perse, vittu, perse, vittu, perse, vittu, perse, vittu.
vittu perse. Vittu perse, vittu perse, vittu perse, vittu perse. Vittu perse, vittu perse, vittu perse, vittu perse, vittu perse. Vittu perse. Vittu perse, vittu perse, vittu perse. Vittu perse, vittu perse, vittu perse. Vittu perse, vittu perse, vittu perse. Okei. Vittu perse, vittu perse, vittu perse. Voi vittu, mä hakkasin mun kännykkää. Mua vituttaa. Mä hävisin tän. Voi vittu. Ja vaan tälleen. Itketään sille. Voi perhana, mä olin äsken niin hiljaa. Helvetti. Saatiin vaan... Ok. Kiitos kun katsoit tämän videon. Sois moi.